Ja puoli minuuttia. 800 päässä oli, tai 800 metrin päässä oli se risteys Vaasa. Joo. 15. Ja 10. 5, 4, 3, 2, 1 ja veto. Ja vasenta näyttäisi olevan siellä päässä sitten. Joo, helppo. Siitä aika suorana menee. Nyt tulee sit se vasen risteys. Joo. Niin se kyppi tästä. Ja oikeeta sieltä sitten. Helppo siitä vaan. Kirraa vähän lopussa. Hyvä. Sitten loivaa vasenta. Vasenta siitä ja vasenta alhaalla. Ja vasenta sieltä lopussa. Ja oikee näyttäisi helpolta. Vähän voi kirrata. Joo. Ja vasenta tulee tuolta. Aika helpolta näyttää sinne vaan, joo. Hyvä. Ja oikeeta. Hyvä. Ja oikeeta sieltä. Loivaa, joo. Ja vasenta. Näyttäisi aika helpolta. Joo, sinne vaan. Ja oikeeta. Vähän tiukempi. Ei pahakaan. Ja oikeeta sieltä. Oi. Ja vasen. Vähän ehkä. Ei oo paha sinne vaan joo. Kääntyy tän lopussa vielä vähän se. Ei paha. Siitä nyppyä vaan täysiä. Vasemmalle menee. Hyvä ja oikeeta tulee sieltä. Voi olla tiukempi. Ei pahakaan. Joo, näytti kans. Hämäs aika hyvin. Joo. Joo ja oikealle näyttäis menevän siitä. Ei oo paha. Joo, hyvin tulee. Ja oikeeta sieltä. Nyt on tiukempi. Ei näköjään. Ei kovin paha ollut. Ja vasenta sieltä. Ja sinne vaan, joo, nyt on pitkää suoraan. Ja vasemmalle menee lopussa. Ois nopeita polkua ollut. On kyllä. En valita. Ja oikeeta tulee. Ei oo paha, sinne vaan soittaa. Ja nyt tulee sitten 90 vasen. Oi kun tuloo nätisti. Ja oikeeta loivalta näyttäis. Joo, loivana meni loppuun asti. Ja sitten oikeeta loivaa siitä. Ja vasenta. Ja siellä pojat on vähän. Oi. Nousi urasta sitten. Joo, niin. Ja vasenta sieltä. Täyttävää joo. Ja oikein nyt on vähän voi olla tiukempi. Onkin, joo. Ja vasenta siitä loivalta näyttäis. Joo, loivana. Ja oikeeta nypyn jälkeen sieltä. Joo, ja vasenta sieltä. Voi vähän olla tiukempi. Ei paha, sinne vaan joo.
vasenta vähän tiukempi. Vasemmalle näyttäis menevän lopussa. Vittu kun hyppii jurasta, mitä tänään airoo vitusta? En tiedä. Ja Ovella. oikeeta tuolta lopussa. Outo tuo ura. Joo. Voi olla vähän tiukempi. Ei pahakaan. No kyllä se aika hyvin kirraa lopussa. Kirraa se. Ja vasenta siitä. Sinne alas ja näyttäis vähän tiukemmalta vasemmalta. Joo. Vittu, että on porukkaa tiellä. Oh. Aika paljon kulkee. Ja vasenta siitä. Lypyltä. Ai, vähän kirraa. Ja oikeeta. Se oli Iivari. Ja vasenta sieltä. Tiukka. Aika tiukka joo. Ja oikeeta sieltä. Ei oo paha. Voi kirrata vähän lopussa. Ei oo. Ja vasenta siitä. Lopussa vasenta. Loivana menee. Ja oikee. Voi olla vähän tiukempi. Onkin. Ja vasenta. Ja nyt oli se ahdas silta. Joo, niin just. Nyt on se ahdas silta. Ja 90 vasen ja mennään siihen sillalle. On kyllä Äkkiä pois siitä, niin kerkes sattua mitä. nätisti tuli. Ja oikein. Ja vasen samanlainen perään. Ja vasemmalle menee siitä. Ei oo pahakaan. Tuolla tulee sitten oikeeta. Tästä ja ei oo paha, sinne vaan. Täältä vasen voi olla vähän tiukempi. Ei ollut paha. Olis saanut aika lujaa laskea siinä. Niin, ja oikein täältä. Tää on täys. Ja vasen täys siitä ylös tonne. Ja sieltä kääntyy oikeille. Ja vasenta siitä. Näyttäis loivalta. Joo, hyvin tuli. Ja loivaa vasenta tarjoille. Ja oikeeta samanlainen perä. Näyttäis oikeille menevän täältä alhaalta. Nyt sitten joo, vähän tiukempi on. Ja vasenta sieltä perä. Ja oikeeta siitä. Oikeeta, joo. Ja oikeeta täältä lopusta. Nyt on tiukempi. Ja vasenta siitä. Kirraa vähän varmaan. Ei ollutkaan. Ja loivana vasen siitä. Ja oikee. Hyvin samanlainen. Ja oikeeta sieltä. Näyttäis loivalta. Ja on. Ja vasen loivana kanssa. Ja oikeelle sieltä. Nyt onkin vähän tiukempi. Ja vasenta siitä. Ja vasenta sieltä. Ja maali. Nuo vaan. Paljon liikkuu ihmisiä kyllä tuolta pätkällä. Joo, ei tarvitsisi kyllä hyppiä tiellä nuo. Se vähän, just niinku, jos nousee urasta, niin se voi olla aika vaarallista. Joo. Olkoon kuula päässä, mä en jaksa enää irrottaa sitä.